Nyt on pihaa tossa jo kattoo. Ja on kyllä pituutta saatana. Mä kahtohan tää. Sä voi varmaankin kävellä. Täällä on kotikasta. Tuli jo painehiilikin uhuviin. Kyllä nyt on oleellista. Ja uudet powerit on ja kaikki. Arvakkaa kuka on hitsannut nuuhin noin saamari läpyskät päin. Mun kaava. Näsi siihen vielä. Nousee kunnon navetta. Nyt täällä on mukava säätääkin varmaan, kun ei aurinko porota niskaan niin saatana kuulosti. Tuohon tulee valaavamo tuohon nurkkaan. Onkohan tuo mun hoppeli liian äänekäs? Ja tuolla kiinni. Sinne. Ylös. Sitten tulee joku paasa. Pitää nyt olla paljon vielä näytettävää. Tässä tulee saatana jatkua tuohon meidän vanhaan avattaa. Voisinko vähän näyttää sitä tästä. Ei saatana, ei perkele! Vittu näitä kiviä! Tommonen! Valakonen terävä kivi! Kyllä tuulet imee nyt! Äkäänen!